Moi! Eli tänään mä aion näyttää mitä kaikki kumilenkin juttuja mä oon tehnyt, koska sitten samalta näette, että mitä kaikkia kumilenkeistä pystyy tekemään, jos on vasta aloittelija eikä tiedä kaikkea, mitä niistä pystyy tekemään, mitä kaikkia näköisiä hienouksia. Vaikka mä nyt tässä videossa näytäkään, että miten niitä tehdään, niin mä näytän, mitä kaikkea pystyy tekemään, koska sitten voi jossain löytää jotain hienoja videoita, mistä näkee just ne. Eli aloitetaan vaikka tämmöisestä pienestä tytöstä. Eli tää on tämmönen jumppaaja. Täällä on nuttura, sitten on silmät ja pää ja kädet ja jalat. Tämmönen. Sitten on tämmönen. Tän voi laittaa vaikka purkin päälle, koska tää on kokonaan aukinainen molemmista päistä. Samanlainen, mutta pienempi. Tavallinen kumilenkkikoru. Sitten tässä on mun keskeneräinen työ, mitä mä oon tehnyt vaikka kuinka kauan, kun mä en ole jaksanut tehdä. Eli pystyy tekemään tämmöstä kumilenkkikorua. Ja sitten pystyy tekemään tämmöstä, missä on päällä tommonen ja sisällä sitten toista väriä. Ja tämäkin on keskeneräinen, mutta mä nyt näytän. Eli tämmöstä todella värikästä ja hienoa punaskorua kammalla. Vaikkapa kammalla siis ei tarvii välttämättä olla kampa. Tota videoa en oo löytänyt sen jälkeen kun sen katoin. Sitten on tämmönen sydän, eli vihreätä ja sinistä ja punaista. Eri väriä siinä on. Tämmösiä muffineita pystyy tekemään eri värisiä. Mulla on näitä paljon eri värisiä, mut en näytä, koska ei tarvii jokaista näyttää erikseen. Sitten rainbowilla ei pysty tekemään, tai voi pystyykin, mutta se voi olla vähän vaikeampaa. Ei tavallinen pallo, pieni viskilipallo. Sitten mustekala on 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 lonkeroa. Yleensä niin on 8. Mä en saanut enempää kuin 6, koska mä teen sen eri tavalla, mitä yhdessä videossa. Sitten on koiria. Niitäkin pystyy tekemään todella hienoja ja sitten vähän tämmöisiä isompia palloja, mitkä pomppii. Tämmösiä hienoja tämmösiä, missä on toisessa päässä tämmönen. Eli tämän tarkoitus on se, että toi pää pujotetaan käteen ja sitten tämä pujotetaan johonkin sormeen, että siitä tulee tämmönen vaikka keskisormeen tai etusormeen, ei ole mitään väliä. Tässä on mun tekemä toinen koira. Meni vähän pieleen tästä keskeltä masusta, tuli vähän reikäinen, mutta kun en saanut sitä ihan niin kuin pitikin. Tässä ei ole läheskään kaikkea, mitä mä oon tehnyt kumilenkeistä. Mut sitten on monelle tuttu tonnen tyttöjen TV-ohjelma, nimittäin My Little Pony. Niin siitä mä oon tehnyt ne kaikki pääosassa olevat hahmot, eli Twilight, Rainbow Dash, Applejack, Pinkie Pie ja Fluttershy. Ja oliko vielä joku? Ei ollut. Mä en oo tehnyt muita hahmoja vielä, koska mä en oo jaksanut. Mutta mä aion tehdä, eli siinä on kaikki hahmot Fluttershy, Applejack, Rainbow Dash, Twilight ja Pinkie Pie. Näytän vielä lähemmin, eli poni tehdään näin, että on jalat ja vartalo ja silmä tulee tohon, suuta en nyt saanut, sitten on harja ja häntä. Näytän vielä jokaisen näistä erikseen, koska nämä on niin hienoja. Sitten tässä on yksi arvi, se on tässä yksi arvi ja Pegasuksella on tossa siipi. Applejackille en pystynyt tekemään hattua, koska sitä en nyt keksinyt miten tehdään. Eli miten nämä tehdään, mä keksin omasta päästä just äsken korjannut tuota Fluttershylta, kun täältä oli tää lähtenyt. Niin. Enkä Twilightille myöskään tehnyt siipiä, koska mä en silloin muistanut sitä, että siinä tulee silloin yhdessä jaksossa siivet. Sitten mulla on tämmösiä isompia kumilenkkejä. Tämmösiä tosi isoja. Niistä on tehnyt tämmösen niin pitkän, että melkein hyppynaru. On muutaman käyttänyt, niin ei enää ole ihan hyppynaru, mutta kiertää voi vaikka käteen monta kertaa. Ja sitten vielä mun kaverin tekemä tämmönen hieno avaimenperä, eli täällä on niinku
tämmöistä eri väriä, kiva. Sitten tuossa keskellä on sydän, se ei nyt tiedä näkyykö ihan kunnolla, mutta toi vaalea tossa, niin se on kans sitä oranssia. Eli tällaista kaikkea pystyy tekemään kumilenkeistä. Oon tehnyt paljon vielä lisääkin, mutta en nyt juurikaan ihan kaikkia näytä. Mutta mä näytän vielä hieman verran. Täällä on paljon hienoja. On mato. Pystyy tekemään tämmöisellä alustalla, mikä tässä päällä. Eli Monster Tile tai Monster Tail. Sitten tämän oon tehnyt Rainbow Moomilla ihan. Tää on mun mielestä tosi makea, koska tää on toiselta puolelta tämmönen ja toiselta puolelta tämmönen todella hieno. Tää on yksi mun parhaimmista. En oo kyllä silti paljon pitänyt, mutta kumminkin. Sitten on tämmönen avaimen perä. Tossa on musta viiva, se esittää i-kirjainta. Tein sen, koska mun nimi alkaa i-kirjaimella. Sain idean, kun mun kaveri teki sellaisen, missä on n, koska sen nimi alkaa n-llä. Sitten on vesimeloonia. 2 kappaletta on tehnyt. Eli yhdessä videossa mun omassa mä näytän, miten tehdään tämmöiset tosi kivat vesimeloonit. Sitten on paljon erivärisiä karkkeja. Oon tehnyt niitäkin vaikka kuinka ja paljon. Sitten on tämmönen yhdessä videossa mä näytän, tai siis ei oo mun video, mut kumminkin. Se nyt ei mennyt ihan täydellisesti, koska mä tein silloin sen eka kertaa. Sitten on tämmönen ikään kuin lahjapaketti. Tämmönen Monster Tailillä tehty. Tää ei oo mikään, koska se ei kuulu kumilenkkeihin. Mutta tällaisia kaikkia kivoja juttuja pystyy kumilenkeitä tekemään. Ja on hyvin iloinen, jos käyt tykkäämässä tästä videosta, koska mä oon vasta aika aloittelija tubetuksessa. Et ei oo kovinkaan monta videoa ja tykkäisin, jos kävisit katsomassa. Mä voin näyttää vielä yhden aika jännän jutun. Mun kaverille kävi pieni onnettomuus tämän koukun kanssa. Meinaan se niin ihan hinan vaan veti, niin toi koukun pää, se katkes, vaikka se on ihan aitoa metallia, kun tää on tää Rainbow Moon koukku ja mulla se on kestänyt vaikka mitä venytyksiä. Kun nyt mä näytän vielä tämän, kun tässä on se mun ehjäkoukku ja tässä se mun kaverin rikkinäinen koukku. Eli tämmönen jännä fipa kävi sillä mun kaverilla, kun sillä hajosi se koukku, mut se ei nyt periaatteessa kuulu tähän videoon. Ja sitten on vielä tämmönen hienous. Eli tää on todella hieno ja tässä on nyt vaaleanpunasta täällä valkoisen päällä tossa ihan välissä. Ja nämä siniset on todella hienoja. Mä oon ostanut nää BR:ltä Porin puuvillasta. Ne on oikeasti pimeässä hohtavia, eli niitä kun pitää hetken aikaa valossa ja sitten ne pistää pimeään, niin sitten ne alkaa hohtamaan. Sitten on vielä tämmösiä koristeita, mitä voi pistää siihen päälle. Ja tähän mennessä mun kaikkien aikojen isoin työ on tällainen. Eli tästä oli tarkoitus silloin tulla se apina, mutta kun mä en siitä videosta niin paljon ymmärtänyt siitä päästä ja vartalosta, nämä korvat, jalat ja nämä kädet mä tein sen videon mukaan, mutta muuten mä oon tehnyt tän ihan itse. Täällä on sisällä vanu ja tää on tosi iso, jos nyt vertaa mun käteen, mun käsi on tässä, niin tää on tosi iso ja tähän voi laittaa jotain silleen, että se pitää, koska ne on solmit tuosta yhteen. Häntä en oo vielä tehnyt, enkä tiedä aionko tehdä, mut tässä oli tältä erää videossa. Näytin nyt, eli niitä kumilenkki-juttuja. Tämä tältä erää ohi. Ja voi tehdä kaulakoruja, rannekoruja, ihan mitä vaan. Nähdään taas ensi videossa. Moikkelis moi!